No se, teidän ääni ei kuulu. Teidän ääni ei kuulu Bambuserissa. Mulla läpää korvilla. Mä kuulen mitä te sanotte, mutta teidän ääni ei mene. Oota. Missä se on? Oota nyt vittu. Perkele. Aukeako linkki? Ei vittu. Elää saatana laita. Elää laita. Elää laita. Mä laitoin jo sen. Vittu ei se ottanut sitä. Perkele tämän kanssa. Miksei se ottaa sitä? Mä yritin tuohon oman kommentin alle laittaa, mutta se ei ottanut sitä. No laita siihen, mä jo nyt ois H-hetki, Nakamoritz naamia. Pistäpä siihen alas linkki. Onko? No vittu, pistä toinen. En minä tiedä. En minä tiedä. Pärjääkö näillä? Oi helvetti. Miten se? Menipä taas vaan. Mistä mä saan sen linkin? Miksi täällä on? Eikä! Elä vielä hättää. Ja nyt vielä hättäällä. Täällä on jo kolme katsojaa. Kuka se kolmas on, saatana? Mistä mä saan titlen vaihdettua tänne? Settings. Minähän laitoin jo sen. Mä en vielä syö mitään, mutta... Kuuluuko mun ääni sillä riimillä? Kuuluuko mun ääni täällä? Kuuluuko mun ääni täällä? Kuuluu. Kuuluuko mun ääni täällä? Kuuluu. Kuuluuko mun ääni täällä? Mä pistän tuon kiinni sitten, sä kuuluu mun äänikin. Otahan nytkin mä löydän. 4 katsoja. Vittu, kumpaan päin tää pitää liikuttaa.
Joko lähet? Ei vittu. Laittako se Jari sen linkin? Ota nyt vähän aikaa. No. Uskaltaako sitä syy? Missä mä nyt seikkailen oikein? Tuo alas. Tuo kiinni. Miksi se näkyy noin? Tuo kiinni. Eikö kolme katsoja? Huonosti menne. No ei sitten, lähdetään syömään. Hä? Tuosta. Hä? Hei vittu. Joo, joo. En vittu. Ei vittu. Ei vittu. Hyi vittu! Apua! Hoho. Ei vittu. Alkaa silmät valua. Ei vittu, tulee kuolema. Hyi vittu. Ei varma. Hyi vittu. Ei jumalauta. Olen. Hyi vittu äkkiä. Nyt se vasta polttaakin. Ai vittu. Kokkeen. Ei vittu. Ei helvetti.
Älkää kokeilko koskaan kotona tätä. En suosittele. Oho. Joo. En tiedä. Huhhuh. Ai. Siinä on toukalet kans testaappa tämmönen chili. Noppelis on nyt sen testan. Aivan vitummonen polte. Suusa menee alaspäin koko ajan. Huhhuh. Ei vittu. Huhhuh. Ei menny. Ei menny. Mä pistän tän YouTubeen. En mä nyt hullu oo saatana, että mä toisen vein. Googletappa, niin tiedät mikä tämä on. Huhhuh. Silien kotimainen kuningas. Sinne meni yksi. Huh. Päätämme lähetyksen täältä tähän. Elekää kokeilko ikinä kotona.